Luontouutiset. Nyt mennään jo syksyssä sillain ja yöt on pimeitä ja kosteus on yleensä aamuisin ja ollut jo näitä syyssateita ja tää kevät, mikä oli tosiaan lämmin. Nyt rupeaa koivuissa näkyyn tuo keltaiset lehdet, eli ne on niin kuin ruvennut saamaan jo sitä syksyn väriä. Ja kun mäntyjä kattelee, niin männyissä on aika paljon näitä havunneulasia kuolleena ja osa on niin kuin kuivunut jostain syystä. Ihan pystyyn kuivunut. Tää on niinku semmonen omakohtainen havainto. Sitten tää kosteus, mikä on nyt niinku aamuisin, niin nää sienet on ruvennut kasvaan. Semmoset sienet varsinkin, mitkä tarvii sitä kosteutta. Semmonen mielenkiintoinen juttu, kun orava piilottelee näitä auringonkukan siemeniä. Orava piilottelee muutakin. Takavuosina näin, kun se söi sientä. Se syö nimittäin sieniä. Ja nyt oli puuhun kuusen oksaan. Sinne hankaan oli ottanut sienen ja piilottanut sen sinne. Tai upottanut sillä lailla, että se pysyy. Eli se jemmailee niin kuin kaikenlaista, niin kuin tammen terhoja se ottaa ja piilottelee ihan luonnostaan. Mutta tämä oli mulle yllätys, että jos mä nyt oikeassa olen, että sienen piilotti tai paras niin kuin puuhun kuusen oksaan. Tämä on semmoinen niin kuin luonnon erikoinen tavallaan helmi, löytö, että orava tekee tämmöistä. Muuten oravat jää aika usein auton alle, että se on ollut myös semmoinen havainto. En tiedä, kyllähän niitä joka vuosikin jää jonkun verrankin, mutta joku semmoinen ilmiö on, että ne on vaan jäänyt tämän tästä niitä oravia. Tietysti muitakin eläimiä liikkuu ja jää auton alle, mutta tämä on semmoinen omakohtainen havainto. Kiitos, kun kuuntelit tämän videon.